Meikäläinen saa nenäkannulla itteni siihen kuntoon, että ollaan tässä tänään vieraana täällä lähetyksessä Niko, eli... Niso Hombre. Sanoitko muuten, mistä se tulee? Se tulee siis itse asiassa siitä, mullehän kasvaa niinku viikset ja parta silleen tosi huonosti. Joo. Ja sit mä oon joskus kokeillut viiksiä kasvattaa ja sit niinku ihmiset sanoo, että mä näytän semmoiselta niinku meksikolaiselta taskuvarkaalta. Niin. Siitä se Hombre on jostain sinne kaivettu. Ja niin se tulee siitä, että kun mun nimi kirjoitetaan C:llä, niin kaikkihan hauskat tyypit vääntää se aina sitten Nisoksi. No niinhän se on. Eli me tutustutaan tänään Nikoon ja Niko kertoo vähän elämästään ja meillä on niinku yleisteemana tänään on masennus ja uupumus jutut, mutta käyvää nyt hänen elämää vähän muutenkin ja TikTokin ihmiset tietysti jo tunnistaa, Nikon on ei ole voinut välttää sinun videoita. Toivottavasti ei kauhean pahassa. Mites, minkälainen fiilis on tänään? Hyvä fiilis. Sanotaan, että vähän niin kuin mä odotinkin, niin sun seuraa oli jotenkin helppo tulla. Niin. Ei ole semmoista isoa kynnystä. Niin mä vähän ehkä jännitin tuossa etukäteen. Tämä on kuitenkin semmoinen aihe, että tästä ei ole niin kuin, varsinkaan niin kuin live-yleisön edessä, niin ei ole juurikaan tullut höpöteltyä. Niin sanotaan, että semmoinen odottava fiilis. Joo. Kuinka paljon sä oot muuten puhunut niin kuin mielenterveysjuttuja? Kyllä mä oon niinku silleen niinku avoin siitä, että oon tehnyt TikTokkeja, jotka liittyy masennukseen tai uupumukseen ja oon niinku ottanut kantaa oikeastaan kaikilla somealustoilla. Ja kyllä silleen, että jos ihmiset kyselee siitä, niin mä yritän olla aika avoin sen suhteen. Joo. Mä tykkään aina, kun ihmiset puhuu avoimesti, koska ja se ei tarkoita, että kaikkien pitäisi, mutta se on varmaan oikeasti tehokkain keino rohkaista toisia. Joo, niin mä koen kanssa. Ja sitten tostakin lähtee ehkä siitä, että mä olin ennen omaa burnouttia, niin mä olin tosi vahva niin kuin skeptikko sille, tiiäksä, että mä olin näitä ihmisiä, jotka ajatteli silleen, että masennus on vaan tiiäksä, laiskuutta ja niin kuin, saamattomuutta, kunnes mä itse kyykkäsin sitten. Se muuttui sitten. Joo, kyllä se tuli silleen aika niin kuin, sanotaan, että sen oman pohjakosketuksen kautta, niin siitä tuli aika silleen niin kuin kylmää todellisuutta. Joo. Ennen kuin mennään tohon asiaan, niin mistä sä oot kotoa siihen? Mitä sä voisit kertoa sun niin kuin lapsuudesta? Mähän oon siis syntynyt semmoisessa paikassa kuin Vihti. Joku ehkä tietää. Siinä Helsingin lähellä? Sanoisin, että ehkä Espoon lähellä. Espoon lähellä. Ja lapsuuteni mä oon asunut Espoossa. Ja sitten siinä niin kun ala-asteen loppupuolella niin mä oon muuttanut Helsinkiin. Ja oikeastaan niin kun nuoruusvuodet ja kaikki se, mitä on oikeasti elämästä oppinut, niin se on tapahtunut Helsingissä. Sitten mä oon tuossa 2015 muuttanut duunin perässä Hämeenlinnaan. Ja nyt sitten tämän alkusyksyn aikana niin palannut takaisin Helsinkiin. Oliko se kodikas fiilis? Joo, täytyy sanoa, että oli siis ihan virkistävää. Silloin kun mä lähdin, niin oli jo semmoinen fiilis, että pitää päästä pääkaupunkiseudun pois. Ja nyt sitten taas, kun 7 vuotta sai olla kattelee pikkukyliä tuolla, niin sen jälkeen oli ihan kiva tulla takaisin. Minkälainen sä oot ollut, niin kuin, olisiko sun lapsuudessa jotain semmoista, mikä olisi merkittävää tai olisi vaikuttunut ehkä myöhempiin aikoihin? Joo, siis mä oon ollut aina semmoinen, niin kuin, joku on joskus sanonut, että niin kuin kukkotunkiolla. Niin. Mä oon vähän ollut semmoinen niin kuin, varmaan hyvässä ja pahassa sille huomion keskipiste aina koulussa ja niin kuin kaikkea muuta. Kyllä mä koen, että mä oon ollut semmoinen niin kuin aktiivinen lapsi, aika ekstrovertti aina. Joo. Äänekäs ja tykännyt ihmisten seurasta. Joo. Että sä oot jotenkin luontaisesti semmoinen, mitä sä oot nytkin mun mielestä. Joo, kyllä se on silleen, että niin kun, nyt ehkä huomannut, mitä vanhemmaksi on tullut, niin vaatii välillä myös niin kun omaa aikaa ja omaa tilaa, mutta kyllä semmoinen niin kun pitkä yksinäisyys tai semmoinen, niin se ei ole niin kun mulle hyvä. Että kyllä mä sanon, että nykyään niin kun some täyttää osan siitä sosiaalisesta tarpeesta, mutta kyllä mä niin kuin huomaan, että mä viihdyn ihmisten seurassa. Joo. Onko ikinä nuoruudessa ollut mitään semmoisia kolhuja, mitkä olisi vaikuttanut siihen, että sä myöhemmin ehkä uupuit? Mitä sä nostaisit esille? On. Siis sanotaan, että mulle varmaan yksi semmoinen iso juttu on, mä oon aina ollut niin kuin nuoruudessa pienikokonen. Joo. Ja sitä kautta niin kuin
sanotaan, että mua on ehkä vähän silleen niin kuin tökitty siitä ja se on ehkä sitten tullut siitä, että ollaan jotenkin vedottu ehkä siihen, tiedätkö, pieni koko on epämiehinen juttu tai silleen. Ja sanotaan, että kyllä mä oon niin kuin nuorempana poikana niin ollut tosi epävarma sen kanssa, että tota niin, et kukaan ei saa, tiedätkö, sanoa mua niin kuin heikoksi tai nimitellä. Kaikista pahin oli silloin, mä muistan jotenkin oli se, että se oli ehkä sitä aikaa, että kun joku sanoi sua niin kuin homoksi, niin se oli niin kuin jotenkin tosi kova juttu ja sitä ei niin kuin, että piti tehdä kaikkensa, että mä oon niin kuin kaikkea muuta, mutta en ainakaan homo. Tuliko sulle paljon sitä sitten? Kyllä sitä tuli paljon. Mä olin kuitenkin semmoinen, että mä olin sanotaan kiinnostunut pukeutumisesta, että mulla oli kireet housut ja oli pitkä tukka ja tolleen. Kyllä se niin kuin veti tulta puolensa, että mulla oli semmoinen juttu, että mä niin kuin halusin näyttää joltakin ja sitten mä tavallaan niin kuin näytinkin siltä, mutta sitten se kuitenkin toi semmoista niin kuin epävarmuutta mulle, että tämä yhdistetään johonkin semmoiseen, mitä mä en niin kuin haluaisi. Ja sanotaan, että se on niin kuin ehkä ollut itselle semmoinen niin kuin isoin juttu, mistä on huomannut, että on ehkä nykyisellään niin kuin kasvanut aikuiseksi, että on tullut sinuiksi sen oman niin kuin seksuaalisuutensa kanssa. Mm. Että vaikka mä oon niin kuin ite hetero, niin tosi paljon mua lähestyy homomiehet ja mä yritän kaikille niin kuin miehille vastata silleen niin kuin aina asiallisesti ja olla niin kuin kiva kaikille. Ja se on niin kuin ollut iso juttu silleen, että semmoinen, mikä on joskus nuorempana niin kuin ahistanut tosi paljon. Mm. Että se olisi ollut ihan hirveä juttu, jos miehet olisi lähestynyt mua 16-vuotiaana. Mutta nyt se on silleen, että sen osaa ottaa silleen, että se on niin kuin... Ei edes jopa kehu, vaan nimenomaan kehu. Niin. Että jos joku nainen kehuu, niin se, että mies kehuu, niin se menee nykyään jo niin kuin samaan sarjaan. Että tuntee, että sä hyväksyt, kun joku sanoo jotain ääneen. Toi on kyllä semmoinen juttu, mikä muuttuu, kun niin kuin siihen aiheeseen tutustuu. Kyllä, Just ehkä nuorena voi olla nuorella miehellä semmoinen... Tosi voimakas pelko. Se oli, mä muistan. Jos muistelet sitä, niin se on myös liittyy tosi paljon semmoiseen, että se aihe on niin jotenkin vieras. Ja se jotenkin, sulla on semmoisia mielikuvia, mitkä ehkä sitten sulaa pois. Ja jotenkin se on liian semmoinen voimakas aihe. Että sitten kun siihen asiaan tutustuu, niin sitten siitä tulee jotenkin tosi kiva tai helppo juttu. Joo. Ja mäkin olen kuitenkin niin kuin sanotaan nuoruuteni pyörinyt semmoisissa porukoissa, missä tavallaan makeet tyypit oli niitä, jotka oli niin kuin, tiedätkö, röyhkeitä ja väkivaltaisia ja semmoisia niin kuin, että tavallaan, jos niin kuin puhutaan siitä toksisesta maskuliinisuudesta, niin siinä seurassa, missä mä oon pyörinyt niin kuin nuorempana, niin siinä se oli niin kuin kovaa valuuttaa. Että se, kuka oli niin kuin eniten äijä, niin oli se niin kuin makein tyyppi. Se oli muuten tosi yleistä ennen. Se oli tosi yleistä, joo. Musta tuntuu, että nytkin sitä on, niin kuin, jos meillä vaikka TikTokia alustana, niin eikä Instagramissa ei silleen ole, mutta TikTokissa sitä on niin kuin tosi paljon. Mutta se on niin kuin jo vähemmistö siellä. Kyllä se on niin kuin selkeästi muuttunut. Että se ei ole niin kuin, että ihmiset ehkä jo ottaa sen sillä tavalla, että jos sä oot niin kuin kauhean aggressiivinen tai päällekkäyvä tai jotain, niin se on niin kuin, se kertoo jostain muusta kuin itsevarmuudesta. Että se on nimenomaan niin kuin sen henkilön jotain omaa epävarmuutta, jotain mitä se peittää. Just näin. Noinhan se menee, että sit kun jotenkin itsevarmuus kasvaa, niin se semmoisen uhon tarve vähenee koko ajan. Ja sä kasvoit sitten semmoisissa porukoissa. Mä kasvoin niin kuin semmoisessa porukassa. Se on niin kuin se mistä mä oon tullut. Kyllä. Itä-Helsinki. Oliko nuorena ikinä mitään niin kuin mielialahaasteita tai? Siis varmaan on ollut kaiken näköistä tämmöistä, niin kuin, no varmaan siis ahdistus on ainakin ollut normaali tunne. Että sen mä muistan niin kuin pienestä pitäen, että mä oon ollut aina tosi paha jännittäjä. Että vaikka mä oon niin kuin hakeutunut semmoisiin niin kuin esiintymistilanteisiin, niin se jännitys on niin kuin ollut aina tosi vahvasti läsnä. Ja nyt niin kuin myöhemmin, kun mä mietin sitä, niin se on varmaan ollut niin kuin aika lähellä semmoista ahdistuksen tunnetta, mitä on tuntenut vanhempana. Mutta se ehkä liittyy vähän niin kuin tohon niin kuin samaan juttuun, että kun sitä omaa heikkoutta tai epävarmuutta ei saanut näyttää, niin oma asenne just on ollut se, että laiskat ja heikot masentuu. Että se ei ole niin kuin, että miehet ei masennu. Että se on ollut silloin nuoruudessa niin kuin tosi vahvasti se. Mä muistan itse nuorena semmoinen, mä aina ajattelin, että
miltä masennus tuntuu. Joo. Mä niin kuin tiedostin tyyliin joskus 15-vuotiaana, että on olemassa masennus. Joo. Kun siihen aikaan nuoret ei puhunut masennuksesta. Joo, ei. Se oli niin kuin jonkun kaveri, joku äiti tai isä oli tosi masentunut ja sitten se oli kotona, kun sä menit heillä kylää. Joo, se mäkin niin kuin muistan, että se on jossain varmaan niin kuin yläasteen opetuksessa tullut ekaa kertaa, että masentunut ihminen ei pääse sängystä ylös. Ja se oli niin kuin ainoa, mitä tiesi siitä, että jos joku ei pääse sängystä ylös, niin se on varmaan masentunut. Joo. Missä kohtaa sulla rupesi hei muuttuun se ajatusmaa? Missä kohtaa sä oot ruvennut niin kuin tulemaan aikuiseksi? No ei se ollut yhtään ennen sitä, kun mä itse siis, mähän on 2019 niin kärsinyt vakavan työuupumukseen ja sitä kautta niin kuin sitten keskivaikeita ja vaikeat masennusta on ollut, että ei se ole ennen sitä ollut. Sanotaan niin kuin, että silloin kun itse tajus sitä, että mä olen itse masentunut, silloin se vasta niin kuin valkeni, että sitä on ylipäätään olemassa. Siis oliko sulla ennen sitä mitään? Niin kuin, ootko ikinä hankinnut sairaslomaa uupumuksesta? En. Ei ollut siis mitään. Mä oon ylipäätään ollut semmoinen, että tosi vahvasti ajatellut silleen, että ylipäätään, niin kuin, että ei haita sairaslomaa, oli kyse flunssasta tai jalkakivusta tai mistään, niin että niin kuin töistä ei vaan olla pois. Joo. ja se on varmaan niin kuin ollut osa kaikkea saagaa, mikä on sitten päättynyt tähän niin kuin burnouttiin. Mitä rupesi tapahtumaan? Voisitko sä kertoa eka siitä, että mikä johti sulla niin kuin hiljalleen uupumiseen? Kyllä se oli varmaan semmoinen niin kuin työkuormitus siinä mielessä, että mä oon ollut semmoinen niin kuin tosi ylpeä aina siitä omasta tekemisestä ja sit sitä kautta niin kuin vaativa persoonallisuus ja semmoinen niin kuin perfektionisti. Mm. Ja sit mulla alkoi olemaan niin kuin töissä semmoinen tilanne, että mä enemmän vähemmän tein niin kuin 3 tehtävää päällekkäin. Mm. Ja sitten, koska halusi tehdä työhänsä mahdollisimman hyvin, niin sitten yritti tehdä niin kuin kaikkea täysillä. Ja sitten jossain vaiheessa alkoi olemaan sitä, että huomasi, että niin kuin, aamulla menee aina vähän aikaisemmin töihin ja lähtee vähän myöhemmin töistä. Ja nimenomaan silleen, että ei mitään ylitöitä tietenkään kirjattu. Ihan puhtaasti vaan niin kuin harmaana tekee. Ja sitten se alkoi olemaan sitä, että työasiat pyöri mielessä niin kuin illalla kotona ja huomasi, että öisin heräili miettimään niin kuin työasioita. Ylipäätään mulla oli ehkä silleen, että mä niin kuin monta vuotta nukuin tosi huonosti. Et mä ajattelin silleen, että jos nukkuu niin kuin 2-2 tunnin pätkää joka yö, niin se on niin kuin ihan jees. sitä ajattelin. Sitten mulla oli monesti semmosia, että saattoi herätä 3 työllä ja sitten vaan niin kuin alkoi jo työstää niin kuin työasioita eikä mennyt enää uudestaan nukkuu. Pahimpina öinä niin en mä sano ollenkaan unta. Tajusitko sä tuossa vaiheessa? Ei. Mulla oli niin kuin siinäkin vaiheessa niin kuin pitkälti oli se, että tämä vaan niin kuin kuuluu tähän hommaan. Että niin kuin, tätä on vaan niin kuin pakko tehdä. Että se oli niin kuin, silloinen vaimo puuttui siihen sitten jossain vaiheessa, että sanoi, että niin kuin, että ootko sä miettinyt, että sulla voisi olla jotain tämmöistä. Silloin sitä olisi siis kestänyt varmaan niin kuin monta kuukautta. Joo. Ja siinä vaiheessa mä totesin, että ei tietenkään, että en mä ole mikään, tiedätkö sä, semmoinen laiska tai saamaton, että tämä on niin kuin ihan normisetti. Oliko tuossa kohdassa niin kuin muuta rasitteita elämässä? Ei ole pakko vastata tähän, mutta no, siis, perheen joo, kyllä se oli niin kuin, mä en itse muista kauheasti siitä niin kuin, ennen sitä pahinta pohjakosketusta, mutta kyllä se kuuleman mukaan oli sitä, että mä niin kuin jaksoin käydä töissä ja mä tulin kotiin, niin mä istuin sohvalla ja tuijotin seinää. Niin. Ja jotain semmoista niin kuin varmaan pystyy kuvittelemaan, että mä en niin kuin halunnut ottaa enää kontaktia ihmisiin. Ja sanotaan, että se hetki, milloin olisi pitänyt pyytää apua, niin se oli varmaan niin kuin monta kuukautta ennen tota. Joo. Ja sit oli semmoisia, niin kuin, mitä mä itse huomasin. Mä en silloin niin kuin halunnut puhua niistä, koska mä tavallaan niin kuin jotenkin ehkä niin kuin alitajunnan totesin sen, että joku on ongelma, mutta mä en halunnut myöntää sitä ongelmaa. Niin mulla saattoi tulla semmosia, että mä ihan spontaanisti, kun ajoin töistä himaan, niin mä aloin itkemään autoratissa. Silloin, tiedätkö, ei ollenkaan normaalia toimintaa. No joka siis se ei siis liittynyt mihinkään. Tuli vaan semmoinen, että oli vaan niin kuin semmoinen, että tuli itku. Kyllä niitä merkkejä oli siis paljon. Joo. Ja nyt, niin ne olisi helppo tunnistaa. Mutta silloin siinä oli ehkä just se, että sitä ei vaan niin kuin halunnut myöntää itselleen, että nyt ollaan jo aika syvällä kuopassa. Tuommoista tilanteessa saattaa jotenkin vaan runtata mennä eteenpäin, ajatella, että tämä loppuu johonkin. Joo. Joku semmoinen
vähän itsetuhoinen. Eikä sen tarvi olla, että minä vahingoita itseni, vaan enemmänkin semmoinen, että joku päivä minä romaahan tai simaahan tai joo. jotain huonoa tapahtuu. Joo. Tai... Mulla itse asiassa tuossa vaiheessa oli se ajatus, että sen muistan, että niinku kesäloma. Mm. Et sinne asti, kun mä jaksan, sit helpottaa. Ja sit loppujen lopuksi niin, se tuli silleen, että milloin mä sit hakeuduin niin kuin työterveyteen, niin se oli muistaakseni 1,5 viikkoa ennen sen kesäloman alkuun. Että sitä oli niin loppu, että ei sit jaksanut sinne. No, missä tilanteessa sitten jotenkin luovutit tai tajusit, että nyt ei enää pysty? Se oli varmaan sit, kun olisikohan se ollut jopa semmoinen, mä silloin jotain semmoisia paniikkikohtauksen tyylisiä sain. Joo. Ja olisiko se ollut sitten ekan semmoisen jälkeen, niin tuli vaan silleen, että nyt on pakko mennä, että tämä ei ole enää niin kuin normaalia. Joo. Ja sitten mä niin kuin heräsin siihen, mä kävin silloin työterveyshoitajalla ja se käski mut täyttää semmoisen niin kuin lapun, että joka mittaa työuupumusta. Ja mä laitoin jokaiseen kohtaan sen niin kuin ääripään, että niin kuin täydet, että mä oon täysin loppu ja kaikkea muuta. Ja sitten mä tajusin niin kuin itse, katoin sitä lappua silleen, että tuijotin taas lappua ja aloin niinku itkeä. Mä tosiaan, että tämä niinku, näyttää aika pahalta. Mä en ollut vielä siinäkään vaiheessa, sanoisin se hoitaja, että sä et ole varmaan niinku kuukausi ollut enää työkykyinen. Joo. Ja siinä vaiheessa mä niinku tajusin, että nyt. Aika huikeeta, että sä annat tälleen niinku nuorena miehenä kasvot tämmöiselle. Joo. Aika harvassa on itse asiassa niinku semmoiset, että sä luet mistä työuupumus aina kun on, niin Se harvemmin on 30-vuotias mies, joka sanoo, että minulla on tapahtunut se jo. Joo, nyt ehkä miettii silleen, että nyt siitä on jo sen verran aikaa, että sitä pikkuhiljaa osaa nähdä niin kuin positiivisiakin puolia siitä. Mutta kyllä se oli mun niin kuin elämän silleen niin kuin käännekohta. Että kyllä mä pystyn tähän mennä sanoa, että 2019 oli niin kuin paskin vuosi mun elämässä. Niin. Että se oli niin kuin... Se oli silloin kesän alussa, kun sä menit sinne. Joo. Ja sitä ennen oli jo kestänyt 1,5 vuotta sitä. Joo, vähintään 1,5 vuotta. Kävikö sulle semmoinen, kun työuupumuksessa on semmoinen, tai uupumuksessa on semmoinen, että se, niin kuin se työ kuva siitä työminästä niin kuin romuuttuu. Yhtäkkiä alkaa, on ennen ajatellut, että on tosi hyvä. Joo. Sitten yhtäkkiä ajattelin, että mä oon ihan paska. Joo, tuli se ja sitten tuli vähintään niinku semmoinen niinku kyynistyminen se omaan työhön, että täällä ei ole mitään merkitystä täällä, mitä mä teen. Joo. Et mun on pakko tehdä tätä, mutta kukaan ei arvosta tätä työtä millään tavalla. Ja niinku, mä haluaisin tehdä paljon parempaa, mutta mä en niinku, tää on se, mitä mä pystyn tuottaa. Sitten mulle tuli yhtäkkiä hirmu flashbacki omaan nuoreen, samaan ikäisen. Mä en niinku ehkä nyt niin kuin viime vuosina tajunnut, että se oli sellainen uupumus minun. Olin siis sairaanhoitaja semmoisella nuorisopsykiatrian osastolla, missä oli tosi niin kuin haastavia asiakkaita. Ja sitten siellä oli aika paljon väkivaltaa. Ja kerran mua kohtaan niin kuin tuli semmoinen aika vakava väkivaltayritys. Siinä sattuikin ihan kunnolla minuun. Ja mä yritin niin kuin käsitellä sitä silloin. Mä olin kanssa jotain 26 ehkä. Mä en oikein saanut apua siihen. Ja sitten mitä kävi sen jälkeen, niin mä aloin ajatella, että tälle ei mitään merkitystä, että tämä on ihan turhaa tämä työ. Ja mä ajattelin tolleen tyyliin 1,5 vuotta. Ja mä jo kerkesin hakea yhtä toista työtä. Mm. Sitten joku mun kollega jossain yövuorossa, kun meillä oli työryhmät, niin se sanoi, että oot sekin niin jutellut kenellekään siitä tapahtumasta. Sitten mä ajattelin, että en mä ole. Mitä siinä niin kuin... Koville nuorena. Sitten se niin kuin lähti aukeamaan. Sitten mä tajusin, että onneksi mä en mennyt vaihtaa niin kuin duunia. Joo. Mäkin hain silloin toista työtä. Eikö se ole jännä fiilis? Joo. Ja kun se oli vielä silleen, että niin kuin siinä vaiheessa alkoi olemaan semmoinen fiilis, että se olisi niin kuin ihan sama, mitä se työ olisi. Niin. Mä aloin jo katsoa silleen, että niin kuin täysin oman koulutuksen ulkopuolella, että mä olisin ollut melkein valmis niin kuin tekemään mitä tahansa. Että mä mietin että vitsi, olisi tiiäksä kiva mennä niin kuin vaatekauppaan viikkailemaan vaatteita, eikä tarvitse stressata niin kuin mistään sen kummemmasta. Menin aamulla töihin ja lähti silloin iltapäivällä pois. Joo. Sitten sä menit sinne hakemaan apua. Joo. Niin minkälainen fiilis on, kun sit myöntää tommoseen, että mä oon aivan finaalissa? Siinähän kävi vielä sillä tavalla, että... Mä pääsin sinne hoitajalle. Se oli niin kuin hetkellinen helpotus. Ihan se, että mä pääsin lähteä kotiin. Se oli niin kuin
en muista, koska mä olisin jättänyt työpäivän kesken, pääsin lähteä kotiin ja sitten mä aloin niinku seuraavaksi ressaamaan sitä, että pitäisi mennä niinku lääkärille. Mm. Mä sain siis lähteä lääkäriin ja mä niinku jännitin sitä tosi paljon, että se ei niinku tuntuu tosi hölmöltä selittää tämmöisiä ongelmia niinku jollekin lääketieteen ammattilaiselle. Et mä niinku olin tosi skeptinen niinku siinäkin, että ei nää ole mitään oikeita ongelmia. Ja jännä. Silloin vaimo pakotti mut sit menee sinne lääkäriin ja se ensimmäinen lääkärikohtaaminen oli tosi huono. Mä muistaakseni menin torstaina lääkäriin ja se totesi, että no hei, että pidät tämän perjantain sairaslomaa ja katsotaan tämän viikonlopun jälkeen. Ja sit mä muistan, kun mä tulin sieltä kotiin, että mä ränttäsin siitä, että jos tämän kaiken lopputulos oli se, että mä sain niin kuin yhden päivän sairaslomaa, niin ei saatana. Aika raju. Se antoi mulle sit kontrollikäynnin seuraavalle lääkärille, joka oli sit maanantaina. Joo. Ja maanantaina sit soitin, että en ole tulossa töihin, että mulla on lääkärikäynti. Ja sit onneksi tämä toinen lääkäri, mä voin sanoa, että hän varmasti pelasti mun elämän siinä vaiheessa, että terkkuja vaan Eloranan Jounille. Terkkuja Jounille, kiitos Jouni. On siis, täytyy sanoa, että mun parantumisen kannalta niin se oikea lääkäri oli niinku ihan keskeinen tekijä siinä, että se niinku heti kun meni hänen vastaanotolle, niin se ties mistä puhuu. Ja osas ottaa mut silleen oikein vastaan, kun mä olin niinku huolestunut siitä, että jouduks mä taistelemaan niinku jostain yhden päivän sairaslomasta. Niin se totesi suoraan, että hei, että hän jää kesälomalle nyt ja katsotaan hänen kesäloman jälkeen uudestaan, että oot se siihen asti sairaslomalla. Joo. Että se oli niinku semmoinen niinku eka helpotus, että huh. Eikö se ole hirmu iso helpotuksen tunne, kun joku katkaisee sen? Joo. Sille, että nyt se loppuu. Joo. Ja sit kun se oli niinku muutenkin semmoiset kaikki jutut, mistä mä olin huolestunut silleen, että kun niinku ainoa mistä sai hyvää mieltä oikeastaan silloin oli se, että sai käydä niinku salilla treenaamassa. Täällä tuli just kysymys. Täällä vaikka on ollut heikkoja hetken, Niko, pysyykö sulla liikunta mukana? Joo, ja se oli oikeasti niinku semmoinen, mitä mä silloin lääkäriltä kysyinkin, että nyt kun mä jään sairaslomalle, niin voiko mä käydä niinku salilla? Ja se vastasi, että sulla on pääpipi, niin. Ei se salin käyminen siihen vaikuta. Jos se tuntuu hyvältä, niin meet sinne vaan. Ja se oli oikeastaan niinku semmoinen, sanotaan, että sen sairasloman aikana, mikä sitten loppujen lopuksi kesti sen 3,5 kuukautta, niin se oli niinku semmoinen kosketus todellisuuteen. Että ainoa oikeastaan juttu silloin, mistä sai niinku edes niinku pientä mielihyvää, niin oli se reenaamassa käyminen. Sä niin kuin pidit sen mäkisellä. Joo. Jopa nautit siitä. Joo, eikä se, no silloin oli varmaan ei oikein ehkä nauttinut mistään, mutta se oli semmoinen niin kuin ainoa hetki päivässä, että milloin sai edes niin kuin jotain positiivisia tunteita. Oot sä niin kuin jälkeenpäin ymmärtänyt, kuinka iso rääkki tuo on keholle ja mielelle tuommoinen noin pitkälle päästä? Joo, kyllä se oli, ja kyllä mä oon niin kuin sitä, kun ihmiset kyselee, että heillä on vähän niin kuin samanlaisia tuntemuksia, että mitä pitäisi tehdä, niin lääkäriin. Niin. Ja se, että kun mä niin kuin itse tajusin sitten jälkikäteen, että jos mä olisin mennyt niin kuin puoli vuotta aikaisemmin, niin mä olisin ehkä selvinnyt vähän niin kuin kevyemmällä. Joo. Mutta kyllä se oli, no sanotaan, että kun mä päästin sen menemään noin pitkälle, niin siitä parantuminen on kestänyt enemmän vähemmän silleen niin kuin 2,5 vuotta. Nyt voi, sanotaan, että nyt mä alan olemaan pikkuhiljaa siinä, että mä tunnen itseni, että mä oon niin kuin palautunut siitä. Mutta kyllä se on niin kuin ollut monta vuotta osa elämää. Tuo on tosi tutun kuulunut tarina, että se on just noin. Sullakin oli niin pitkälle päässyt se tila jo. Kyllä siinä puhutaan niin kuin vuosista. Joo. Sitten tosi yleinen kysymys, nyt ehkä joku ei ole vielä kysynyt sitä, mutta että tarviiko aina olla sairasloma tai pääsekö sairaslomalle, niin yleensä aina tämmöisissä, niin kuin, että on tosi voimakas uupumus, työuupumus, joku tämmöinen työ tai opiskelu, kyllä siihen vaatii jonkunlaisen katkon sinne. Kun on pakko päästä niin kuin vaan lepäämään. Joo. En tiedä, nukuitko sä paljon? Vai mitä sä teit ne ensimmäiset viikot, kun sä oot kotona sen kaiken jälkeen? Eka viikkohan meni vielä sillä tavalla, että kun mä olin siinä aluksi, nyt se oli jo iso kynnys, että oli päässyt sinne lääkäriin. Ja sitten alettiin puhua, että niinku lääkitys. Ja mä olin sillä, että ei tietenkään, että se nyt on viimeinen juttu, mitä mä haluan, että lääkkeitä. Että ei missään nimessä, että ei mielialla lääkkeitä. Että sehän kuulisi, että mä oon joku hullu, jos mä syön semmosia. Ja sitähän mä olin muistaakseni
viikon, puolitoista, silleen pelkästään lomalla. Mm. Ja se pahin kuoppahan tuli vasta niin kuin sit. Kun oli päässyt jo sille sairaslomalle ja luuli, että se helpottaa, niin se kaikista niin kuin synkin hetki tuli sen pari viikkoa siitä. Ja sitten mä totesin, että ei, että tämähän menee koko ajan vaan niin kuin huonoon suuntaan, että mun on niin kuin pakko. Mm. Pakko vaan tehdä jotain, ja sitten mä suostuin siihen, että kokeillaan aloittaa lääkitys, mikä oli sitten se, joka niinku pikkuhiljaa on tuonut mut ylös sieltä. Hyvä, hyvä, että muutit mielessä. Joo. Että olisi ollut hirveä, ehkä tuommoista tilanteessa hirveän paljon pitempi työmaa, että sä olisit kieltäytynyt. Joo. Sulla on varmaan niinku ollut välittäjä aina, että niinku ihan nollissa. Varmasti. Ihan. Siellä ei paljon liikkunut enää hyvän alon tunteita. Joo, ja siihen vaiheessa oli vielä sellaista, että siis mä en nukkunut ollenkaan. Että niinku, et se kaksi viikkoa käytännössä lomalla oli silleen, että ei mitään unesta puhettakaan, että olisi tullut, että mä valvoin koko ajan, olin niinku ihan zombina. Että sitten niinku se, että mut saatiin ylipäätään niinku lääkityksellä nukkumaan, niin se on tosi helpotti jo kovasti oloa. Tuo oli hyvin sanottu tuon kanssa, kun meillä on tässä firmassa yksi ihan Suomen johtava työuupumusaktivisti, niin hän kutsuu silleen nimellä itselleen. Niin hän aina sanoi siitä, että se nukkuminen on niin kuin ihan olennainen siinä alussa. Että. Joo. Samu kysyy täällä IG:ssä, että tuntuuko sairaslomalla siltä, että olet aivan epäonnistunut, kun ei vaan jaksa? Tuntui. Siis tuntui tosi pahasti siltä. Ja kyllä mä muistan, että meillä oli joku semmoinen duuniporukan tyhytilaisuus. Niin. Tai joku. Se oli varmaan siis, mä olin ollut pidemmän aikaa sairaslomalla, että varmaan pari kuukautta ollut pois, niin kyllä mä muistan, että mua niin kuin nolotti ja hävetti mennä sinne niin kuin tuttujen luokse, että nyt ne näkee mut jotenkin niin kuin heikompana. Ja sit siinä ei auttanut vielä se, että tämä asia on nyt keskusteltu jo kyseisen henkilön kanssa, mutta mun silloinen niin kuin esimies oli kanssa aika rajoilla. Mm. Sen niin kevään jälkeen ja ainoa ero oli sitten se, että hän jäi ja mä lähdin ja meillä oli tosi pitkään, se kesti varmaan niin kuin kuukausia sen jälkeen, että meillä oli niin kuin klikki siinä, että mä olin päässyt pois ja hän oli sitä mieltä, että mä olin jättänyt hänet töihin yksi, että mä olin niin kuin kaatanut omalla toiminnallani niin kuin taakan hänen päälleen ja se oli sitten semmoinen, mikä aiheutti niin kuin ihan kohtuuttoman paljon ahdistusta sen sairasloman jälkeen. Sä jotenkin koet syyllisyyttä itse. Joo, ja siis enkä pelkästään kokenut syyllisyyttä, vaan kyllä se ihan niin kuin tuotiin ilmi, että mä olen syyllinen. Joo, joo. Ja sit oikeastaan niin kuin se hoito eteni siihen, että mä olin aloittamassa silloin psykoterapian. Ja sitten se oli samana päivänä, kun mulla oli ton psykiatrin kanssa niin kuin käynti, se viimeinen käynti ennen sen psykoterapian aloittamista, niin silloin se tilanne se mun silloin se esimiehen kanssa purkautui, että meillä oli kehityskeskustelu ja hän pyysi anteeksi omaa käytöstään. Ja niin kuin, sit mä pystyin niin kuin toteamaan silleen, että ei ole tarvetta, että tämä ratkaisi kaiken. Ja se oli jotenkin, niin kuin, siltä tuntui, ja eikä vieläkään pysty sanoa, etteikö se olisi ratkaissut kaikkea, mutta mut silloin että tuntui, että tosi iso taakka tippui silloin harteilta ihan pelkästään, kun niin kuin, esimies myönsi, että hän on tehnyt väärin. Se oli niin kuin tosi iso juttu ton koko parantumisen kannalta. Hei, tuo on tärkeä juttu, koska jos tulee niin kuin syyllistämistä siitä, että sä oot uupunut, siinä tilassahan se ottaa vastaan niin kuin tosi mielellään se syyllistämisen, mutta se olisi niin kuin hirveän tärkeää, että uskaltaisi jotenkin vaan kuitenkin huolehtia itsestä. Joo. Itsestään meidän huolehittava. Joo. Kyllä se niin kuin täytyy sanoa, että ihan keskeinen oppi, mitä tässä koko niin kuin sekoilussa on ollut, niin on se, että on pakko olla välillä itsekäs. Että todennäköisesti tämän kaiken palloilun seurauksena ainakin osaksi niin oma niin kuin työpaikka on vaihtunut ja avioliitto on päättynyt tämmöisiä juttuja. Mutta. Tämä on tietysti muuttanut sun elämää niin kuin tosi isosti. Joo, kyllä tämä on ollut semmoinen ihan niin kuin käänteentekevä kohta. Sanotaan, että ehkä jopa isoin käänne. Mä totean varmaan silleen, että tämä kyseinen uupumus on vaikuttanut mun elämään esimerkiksi paljon enemmän kuin naimisiin meno tai avioero tai lasten syntymä. Se on ollut ihan niin kuin keskeinen kohta. Mutta eikö siinä ole myös semmoista, niin kuin, jotenkin mä haluan nostaa se esille, että siinä on myös semmoista, että se ehkä nopeutti joitakin ratkaisuja. Niin että ne on semmoisia hälytyksiä, että nyt on muutettava elämä. Joo. Uupumuksessahan on
on niin yksinkertaisimmillaan kyse siitä, että vaikka työuupumuksessa, että sä et kerkeä vaan palautua. Ja. Sä teet niin paljon töitä tai ressaat sitä niin paljon, että se, että kun ihmisillä on vaikka iltavapaa tai viikonloppu, niin se ei kerkeä enää palautua. Ja sitten se menee niin kuin miinukselle pitkäaikaisesti. Joo, kyllä. Ja sitten siinä taustalla on tietysti kaikkea muutakin. On parisuhdetta ja pieniä lapsia ja tälleen. Sitten se koko möykky, se sieltä töistä lähtee, niin sitten se vaikuttaa kaikkeen. Joo. Mä muistan psykologilla silloin niin kuin keskustelleeni asiasta, että niin kuin tällä hetkellä tuntuu siltä, että mulla on niin kuin kaksi vaihtoehtoa kärsiä kotona tai sitten lopettaa kärsimys ja tappaa itsensä. Sitten se kysyy, että no, onko sä harkinnut, että ennen sitä itsensä tappamista, niin sä voisit kokeilla päättää sen parisuhteen. Ja sitten mä olin silleen, että no en mä tota oikein tullut miettineeksikään. Kysehän ei ollut siitä, se parisuhde itsessään oli niin kuin hyvä. Ja mulla on niin kuin lämpimät fiilikset mun ex-vaimoa kohtaan ja ei ole niin kuin mitään pahaa sanottavaa hänestä. Että se ei ole niin kuin ollut häneen liittyvä juttu, vaan nimenomaan se, että ne asiat, mitä mä oon elämältä halunnut, niin ei vaan ole ollut ne. Se tavallaan ydinperheen ratkaisu ei ole ollut mua varten. Että se sinänsä niin kuin, se on nuoremmalla kuin Kelas aina, että silleen, että mä oon nimenomaan semmoinen niin kuin family man. Että on vaimoja lapset ja asutaan niin kuin, samaan katoalla eläkkeeseen asti. Ja sitten se oli niin kuin ehkä, että niin kuin piti siitä ajatuksesta kiinni tosi pitkään, kunnes tajus sen, että se on niin kuin vaan joku, mistä minkä mä oon vaan päättänyt joskus, että sen pitää olla niin. Ja todellisuus, mitä mä ihmisenä haluan, niin on jotain muuta. Oliko sulla semmoista niinku ihan itsetuhoista hetkeä? Oli. Milloin se oli pahimmilla? Se oli sen ensimmäisen sairasloman aikana. Joo. Se kesä, niinku siinä oli niinku monta synkkää hetkeä. Joo. Ja sitten mulla on vähän paha taipumus siihen, mistä mun niinku paniikkikohtaukset on tullutkin, että jos mä alan ajattelemaan jotain synkkää asiaa, niin sit mä alan tavallaan niinku luuppaamaan sitä, ja loppujen lopuksi mistä se paniikkikohtaus tulee, niin se on mulle ollut aina sitä, että niinku ajatuksena päässä on se, että mulla ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin tappaa itseni. Ja se, nyt jälkeenpäin se tuntuu niin kuin ihan täysin järjettömältä ajatukselta. Silloin se on niin kuin ollut sitä. Ja kyllä, niin kuin, mä en ole itse asiassa varmaan koskaan puhunut tästä silleen, niin kuin, no en ainakaan julkisesti, niin kuin muuten aiheeseen liittyen. Mutta siis niin kuin, kyllä se itsetuhoiset ajatukset oli mulla niin kuin hyvin vahvasti läsnä siinä masennuksessa. Se on siis jotenkin terapia-ala ihmisenä tekisi mieli sanoa vähän tämmöinen liioiteltu lausahdus, että itsetuhoisiin ajatuksiin lähes 99,9% ajasta liittyy masennus. Joo. Että okei, voi ihmisillä, joka ei ole masentunut, niin käyvä mielessä tosi silleen nopeasti, että no minkälainen olisi itsemurha. Joo. Mutta jos on masennusta, niin se lähes aina, vähänkään vaikeampana, niin alkaa tehdä noita ajatuksia mieleen. Joo. Niin kuin, että mutta sulla on sitten ollut myös, niin kuin, hei, täällä on muuten kysymys sulle. Joo. Löytyykö sopiva lääkitys helposti? Löytyy itse asiassa yllättävän helposti. Eli olisiko ollut niin kuin tokat lääkkeet, mitä kokeiltiin, lähti toimii. Ja sä huomasit niin kuin parissa viikossa, että se lähti ja sit siinä oli vaan niin kuin, sit kun tuli tavallaan vähän takaspäin, niin sit annostusta vaan lisättiin ja ne on niin kuin, ne toimi. Että niitä ei tarvinnut enää sen jälkeen muuttaa. Onpa hyvä juttu tuo. Joo. Tuo on varmaan semmoinen, mitä moni jännittää. Ja monestikin yleensä kysytään niin kuin lääkityksestä. Minähän en ole lääkäripohjainen psykoterapeutti, mutta kyllä mä niin kuin, mitä annutaan työjuttuja, asiakkaita tulee mieleen, niin tämmöisissä, missä on tämmöinen tosi rankka kuoppa, niin kyllä se vaan on kovin hyvä juttu. Täällä oli tämmöinen kysymys, että oliko helppoa vai vaikea päästä hoitoon? Sanotaan, että se hoitoon pääsy oli helppo. Sitten se ensimmäinen kokemus, että jos mä olisin niin kuin mennyt sen niin kuin ekan lääkärikokemuksen perusteella, niin mä olisin heittänyt sen koko homman roskiin. Niin. Mutta sitten onneksi se
toinen lääkäri oli siis niin kuin käänteen tekevä. Et sitä mä oon niin kuin monille muillekin sanonut, että jos on huono kokemus lääkäristä, niin kokeile toista lääkäriä. Joo, nekin on ihmisiä. Kaikilla ei klikkö kaikkien kanssa. Ja jollakin on sinä aamuna huono puuro tullut syötyä. Niin. Joo. Mä jotenkin kiinnostaa se sun semmoinen, kun sä oot siinä ollut. Ja sulle sitten saa sanoa, että sulle periaatteessa missä kohtaa niin kun tuli, että sulla on myös vakava masennus? Kyllä se tuli siinä aika lailla niin kuin samassa. Et se pyöri jossain siellä niin kuin, niitä lappuja, kun täyteltiin, niin se oli aina siinä niin kuin vaikein ja keskivaikein niin kuin rajalla. Joo. Et se ei jotain. Se on mutta jännä niin kuin sinusta miettiä, kun se mielikuva, mikä sinusta on, niin on se semmoinen tosi iloinen ja humoristinen ja joo, aika tasaa se kuitenkin oloinen oot. Joo. Sä oot ollut varmaan aika erilainen siihen aikaan. Ja sit kun sekin on ollut silleen, että mä oon aika hyvää maskia pystynyt pitämään. Niin. Että ei jengi ole tajunnut sitä ollenkaan. Että se on vaan näkynyt sit niinku, että kotona ihmiset on tajunnut. Niin. Mut ei sitä välttämättä ole niinku muut nähnyt. Onpa hyvä, että sä sait kuitenkin apua. Joo. Joo, ei kyllä sit kuulu niinku ex-vaimolle kiitos, että se pakotti mut menemään lääkäriin. Se oli niinku ihan varmasti niinku keskeinen juttu tossa. Sait se keskusteluapua myös? Joo, mä kävin niin kuin työpsykologilla. Joo. Ja tota, nyt jälkikäteen niin mä pystyn sanoa, että mä en ottanut siitä niin kuin kaikkea irti. Että huomasi selkeästi, että oli semmoisia päiviä, että mä en tiedä tuliko se siitä, että ei ihan niin kuin täysin sitten ehkä pystynyt luottaa. Niin. Tai jotain silleen. Mutta sanotaan, että esimerkiksi tämä keskustelu tässä, niin mä oon tässä ollut niin kuin mun mielestä avoimempi kuin kertaakaan psykologin kanssa. Et se oli jotenkin silleen, että mä en ehkä osannut suhtautua siihen vielä oikein. Ja voi tietysti olla, että ei ollut niin kuin mulle täysin sopiva psykologikaan. Et en mä ollut siihen niin kuin tosi tyytymätön, tai ylipäätään en ollut tyytymätön, mutta oli niin kuin semmoisia kertoja, että selvästi pystyi sieltä lähteä sanoa, että nyt ei saanut itsestään kauheasti irti. Tässähän sä uskallat tosi rohkeasti. Nyt sitä on ehkä niin kuin pystynyt käsittelemään, niin paljon ja niin pitkään sitä asiaa, että ehkä jopa ymmärtää niin kuin itseään aika paljon paremmin. Et silloin oli vielä niin kuin käsittelyvaiheessa jotenkin ehkä niin hauras ja rikkonainen, että niin kuin pelkäs kaikkea. Niin joo. Täällä tuli Twitchissä kommentti, että itse poltin itteni loppuun liikunnalla ja työllä. Tätä jatkui yli vuoden painoa menemään, enkä palautunut. Vieläkin palautuminen kesken tästä prosessista ja 3 vuotta aikaa. Joo. Kyllä. Ja sulla onnistui se liikunta ehkä. Oliko sulla niin kuin kuntosali? Joo, se oli niin kuin se, mikä jees. Se on niin kuin oikeastaan ainoa semmoinen, mikä oli niin kuin sen koko oikeastaan niin kuin kauden, no oikeastaan tähän päivään asti, niin se niin kuin tuntui tosi hyvältä. Joo. Se tuntui hyvältä ja se oli pitkään mulle semmoinen niin kuin ankkuri. Et kun mä en oikein, jos oli paha olo tai ettei tiennyt mitä tekee, niin panosti niinku kaiken siihen treenaamiseen. Nyt alkaa olla sitten semmoinen, että nyt mä oon pystynyt vähän niinku hölläämään sen pikkaa. Silleen, että jos se just tänään tunnu siltä, että jaksaa tehdä niinku kovan kyykkytreenin, niin sitten se voi tehdä huomenna tai sitten tekee vähän kevyemmän treenin. Se on onneksi mennyt jo vähän helpompaa suuntaa. Joo. No missä kohtaa sulla alkoi niinku ehkä semmoinen paraneminen, että sä huomasit, että nyt vähän helpottaa. Kyllä se oli se mun niin kuin esimiehen kanssa koettu se anteeksi. Kyllä mä sanoin, että siitä niin kuin lähti niin kuin menee hitaasti ylöspäin. Joo. Et kyllä sitä oli pitkään niin kuin sen jälkeen oli vielä semmoisia, että niin kuin tiedosti sen, että ei ole satapinnaisessa kunnossa. Menit sä töihin silloin syksyllä jo? Joo. Menin. Mä olin sen 3,5 kuukautta pois ja se oli ihan hirveä se eka syksy. Se oli niin kuin, mä tavallaan tein kivaa työtä ja mä tykkäsin siitä hommasta, mitä mä teen ja tolleen, mutta se oli niin kuin ahdistus ehkä kuvasi sitä, että mä olin niin kuin jatkuvasti ahdistunut töissä ja mä joudun niin kuin hakeutumaan pois ihmisten luolta ja välillä niin kuin ottaa itselleni semmoisia hetkiä, että nyt on pakko päästä pois. Ja tuli semmoisia niin kuin outoja, että piti niin kuin, työpäivät meni aika pitkältä siihen, että sai pidettyä itsensä kasassa. Joo. Oliko sulla mitään niin kuin kevennettyä tai? Ei. Ei, sä menit ihan. Ei. Silloin mä koin, että mut laitettiin rangaistuksena semmoiseen työtehtävään, joka ei oikeastaan kiinnostanut ketään, että kukaan ei olisi halunnut mennä siihen. Mutta loppujen lopuksi niin se työtehtävä oli siinä mielessä hyvä, että se oli vähän niin kuin vähemmän kiireinen ja se oli tosi itsenäinen tehtävä. Et vaikka se niin kuin
itse työtehtävänä ei silloin tuntunut kauhean mielekkäältä, niin se oli sen parantumisen kannalta niin kuin oikein hyvä homma. Että siinä pääsi vähän niin kuin rauhallisemmin tekemään kaikki juttuja. Joo. Kun mä mietit sitä, kun sä lähdit sitten paranemaan hiljalleen, niin muuttuiko sun ajatusmaailma? Muuttu. Oli siis, no se oli ihan selkeä, että niin kuin työ piti arvottaa eri tavalla. Miten se muuttui? Silloin mä olin niin kuin just miettinyt tosi paljon sitä, että ura on niin kuin keskeinen juttu mun elämässä ja työ on niin kuin prioriteeteissa tosi korkealla ja kaikki työ on tosi tärkeää. Mm. Niin kyllä se siinä vaiheessa oli sitä, että ajatusmalli pitää muuttaa siihen, että maanantaina menee töihin ja sitten maanantai-iltapäivällä työt loppuu. Ja niin kuin piti vaan hyväksyä se. Et, kyllä mä väitän, että mä tein silloin ihan hyvin töitä, mutta siihen niin kuin vanhaan tahtiin verrattuna, niin kyllä se oli tosi verkkasta. Et piti vaan hyväksyä sen, että se, mikä on ennen pystynyt tekemään niin kuin 90%, niin nyt parhaimmillaan, mitä pystyy, niin on 45% suoritus. Ja sitten kun sen niin kuin tavallaan hyväksy, niin siitä se lähti meneen niin kuin alaspäin. Ja se on ottanut tosi pitkään. Sanotaan, että nyt tänä syksynä on alkanut tuntua siltä, että on taas niinku drivea tehdä töitä, että nauttii työn tekemisestä ja niinku haluaa tehdä työnsä tosi hyvin. Mutta niinku, kyllä se pari vuotta meni ihan semmoisen, niinku, että työ tuntui vaan niinku työltä. Meni töihin, teki sen mitä on pakko ja lähti pois. Mm. Mutta sä ehkä osasit muuttaa se ajatusmaailma semmoiseksi. Joo, se oli niinku, mä koin, että se oli niinku pakko muuttaa. Et mä huomasin heti, että jos mä aloin niinku nostaa kierroksia, niin sit se ahdistus niinku nousi siinä samalla eksponentiaalisesti, niin se ei ollut hyvä. Sitten oli vaan niinku pakko päästä siitä ajatusmaailmasta eroon. Ja sitten ehkä se, että kun ajattelin sille, että just pitää saada lapset harrastaa ja kodin pitää näyttää tältä ja kaiken niin kuin piti olla jotain, niin kuin luopui siitä ajatuksesta, että, niin kuin, että minkään ei pidä olla mitään, vaan tekee semmoisia asioita, mistä tulee itselle hyvä olo. Tai siinä vaiheessa ei välttämättä ollut edes hyvä olo, vaan tekee semmoisia asioita, mitkä ei aiheuta kohtuutonta ahdistusta itselle. Oletko ikinä tavoittanut, tämä on ehkä hankala kysymys, mutta mulla on analyyttinen terapeutti tausta, niin et mistä se on tullut sulle se aikaisempi työnäkemys? Varmaan niin kun siis puhutaan yläaste, lukio, niin mä olin aika huono opiskelija. Siis mä tykkäsin käydä koulussa, mutta mä en tykännyt käydä oppitunneilla. Siellä tuntui siltä, että ei niin oikein mikään kiinnosta. Ja sitten kun mä löysin niin kun oman hommani, niin tuli yhtäkkiä semmoinen fiilis, että vitsi, että mä oon tässä hyvä ja tämän mä osaan ja tähän mä haluan nyt panostaa niin kuin kaiken. Että se oli jotenkin semmoinen herääminen sen niin kuin opiskeluvuosien nukkumisen jälkeen, kun löytyi joku semmoinen, mistä tykkää. Niin sit vaan teki niin kuin itsellensä silleen, että tässä on nyt pakko olla hyvä. Joo, eli sulla on niin kuin ehkä itse tuntuu ollut aika paljon kiinni siitä. Se on ollut tosi paljon kiinni. Työminästä. Joo, kyllä. Otas pari kysymystä tuosta. Tämmöinen tuli Ellalta Instagramissa, kun millä tavalla toi on muuttanut sun arkea, elämäntyyliä, tuo uupumus? Miten ylläpidät nykyään sun mielenterveyttä? Kyllä se on muuttanut siis, no ihan ylipäätään se, että varmaan niin kuin avioero nyt ihmisellä muuttaa paljon elämää, mutta se, että mä asun siis nykyään yksin ja musta tuntuu aika hyvältä olla tällä hetkellä yksinään, että lapset on mulla joka toinen viikonloppu, mä yritän käydä niitä näkee arkisin myös muulloin, mutta tällä hetkellä tuntuu se, että tällä tahdilla niin mä pystyn antaa myös lapsille niin kuin kaiken itsestäni. Se on aika, mitä on, niin on ennen tuntui siltä, että musta ei vaan, niin kuin, vähintään siinä niin kuin uupumuksen jälkitilassa, niin tuntui siltä, että musta ei vaan ole niin kuin 24/7 iskäksi, että mä en vaan niin kuin jaksa, että mä en pysty antaa lapsille mitään. Eli se, vaikka oli paljon aikaa, niin se koet, että se aiheutti enemmän syyllisyyttä. Ja kyllä mä niin kuin nyt kun lapsia näkee omilla tapaamisajoilla sen joka toinen viikonloppu tai sitten arkisin välillä, niin nyt musta tuntuu, että se aika on niin kuin laadukasta ja mä pystyn olemaan niin kuin hyvä isä mun lapsille. Et nyt mun ei tarvitse tuntea syyllisyyttä siitä ajasta, että mä en jaksa, vaan just silleen, että nyt niin kuin ja samaan mä niin kuin koen, että mun suhde myös niin kuin lapsi on parempi kuin koskaan niin kuin nyt ton eron jälkeen, mikä saattaa sille ekana ajatuksena tuntua niin kuin oudolta, mut niin kuin mä oliko tämä jotenkin kuulostaa siltä, että sulle loppupeleissä ton kaiken jälkeen se ero ei sit ollutkaan niin kauhean
Mulle ei se ollut. Että tämä oli jotenkin avannut ne jutut jo tämä. Joo, tämä niin kuin pakotti ja sitten ehkä siinä oli niin, kuin niin monta niin kuin ovea avattu jo, että totesi, että kaikki tiet vie Roomaan ja se on vaan niin kuin se ratkaisu, mikä sitten pitää tehdä. Mä en voi sanoa, että mulle niin kuin avioero olisi ollut kova koettelemus. Ja tämä ei ole niin kuin millään tavalla niin kuin, ero siitä niin kuin ihmisestä oli sillä tavalla niin kuin, totta kai iso juttu. Ja niin kuin mun siihen asti se elämä niin kuin merkityksellisin ihminen niin kuin päätettiin lähteä eri suuntiin. Mutta se ei niin kuin jäänyt siitä kiinni, etteikö me oltaisiin rakastettu toisiamme tai, niin. tai oltu oikeat ihmiset, mut niin kuin se meidän yhteiselo ei vaan toiminut. Et se oli silleen, että meillä oli tosi erilainen näkemys kodista ja mä koen, että se oli ehkä vähän niin kuin molemmin puolista, että se kuormitti niin kuin molempia. Että se meidän niin kuin yhdessä asuminen ei vaan ollut hyvä ratkaisu kenenkään kannalta. Joo. Sä oot kyllä noita asioita pohtinut, se tulee sen verran helposti jouluun. Joo, kyllä noita joutuu niin kuin paljon ja vieläkin siis joutuu paljon miettimään ja vieläkin käsittelen asioita ja tota, vieläkin siis... Koet sä, että sä oot vielä masentunut? Mä sanoisin, että mä en varmaan enää ole, mutta se ei ole siis niin kuin, siitä ei ole kauaa, niin. kun mä oon vielä ollut. Et sanotaan, että tässä on niin kuin nyt ehkä viimeisen puolen vuoden aikana, niin on alkanut tulla se ajatus, että mä en ole enää. Joo. Missä vaiheessa muuten sulla on tullut somea mukaan? On siitä jo useampi vuosi, kun mä oon Instagramia alkanut tekemään. Ja Instagramissahan mulla oli semmoinen Inked Finland-tili, mikä siis... Jos joku on nähnyt, niin Nikolla on muutama tatuointi. Oikeastaan sitä ihoa, missä niitä ei ole, niin on tosi vähän. Ja ensi vuoden aikana niin sekin laitetaan loppupeittoon. Mutta pidin siis semmoista suomalaista tatskatiliä yllä ja... tykkäsin, oli kiva pitää sitä yllä, mutta sitten mä ehkä niin kuin jossain vaiheessa aloin miettiä, kun se oli semmoinen niin kuin yhteisötili, missä mä jaoin sitten niin kuin muiden kuvia, niin se ei tuntunut enää sitten mukavalta tehdä sitä, kun sitä alettiin tavallaan ohjailemaan monesta suunnasta. Et luonnollisesti, kun siellä julkaistaan niin kuin ihmisten kuvia ja tatuojien töitä, niin sitten niin kuin ihmisillä alkaa olemaan semmoisia, että voisit sä olla laittamatta tämmöistä sisältöä, kun tämä ei oikein sovi tähän mun niin kuin imagoon. Ja sitten mä totesin, että no mä laitan sen vähän sivumalle ja mä aloin tekemään omaa somea, eka vähän Instagramia ja tota, sit mä otin TikTokin siihen kylkeen ja ne sit lähti niin kuin yhdessä nousee. Hei, välimainos. @nisohombre, TikTok ja Instagram, käykää seuraa. Täytyy sanoa, että oli kiva tulla ja nyt kun huomaa, että tästä on silleen niin kuin saanut puhua. En mä edes niinku ajatellut, että tätä kattoo joku, vaan niin, silleen, että niin, me on niinku keskusteltu. Se unohtuu kyllä. Niin, keskusteltu sun kanssa. Tää on niinku, tällä hetkellä mä en niinku tästä keskustelusta koe niinku ahdistut ollenkaan, vaan tää on oikeastaan aika niinku mukava puhua näitä asioita ääneen. Joo. Mites sun elämä niinku nyt kaiken tuon jälkeen? Minkälainen filosofia sulla on nykyään elämästä? No nyt ollaan taas lähdetty menee siihen suuntaan, että ei sille huonolla tavalla, vaan että mä oon alkanut olemaan niin kuin just enemmän kiinnostuneempi siitä omasta työstään. Nyt mä oon pystynyt hellittää sen niin kuin treenaamisen suhteen pikkasen. Mä siis tykkään edelleenkin liikkua paljon, mutta nyt se on silleen, että se ei ole niin kuin pakko, vaan just silleen, että se on vähän rennompaa. Ja huomannut nyt, että mulla oli jossain vaiheessa, mä ehkä koin siitä somesta tosi paljon paineitakin silleen, että kun huomasi, että se TikTok lähti esimerkiksi niin kuin silleen kivaan nousuun alkuvuodesta, sitten alkoi tulla vähän semmoista painetta, että nyt pitäisi pystyä tuottaa jotain. Nyt tällä hetkellä niin ei tunnu siltä, että tekee silloin, kun tuntuu siltä. Välillä tulee semmoisia hetkiä, että jaksaa tehdä ja välillä tulee semmoisia, että ei jaksa tehdä ja sitten sekin on ihan ok. Mutta tällä hetkellä mä koen niin kuin voivani aika hyvin. Siihen jotenkin siihen lyhyt videon tekemiseen, niin mä oon tunnistanut ton paineen. Sä vaan alat ottaa semmoista, joka viikko pitäisi tehdä joku ihan älytä tykkivideo, mikä saa hirveät näyttökerrat. Eihän se ole mahdollista. Joo. Ja sit kun mä niinku itekin, niitä tulee ihan liikaa tuijotettua niitä näyttökertoja. Että silleen asettaa itselleen niinku paineita, että nyt pitäisi
tulla ja huolestuttaa, että no, tämä ei nyt ollutkaan niin hyvä video, ihmiset ei nyt tykännytkään ja tämä ei nyt näykään mihinkään, jolla ei oikeasti mitään merkitystä. Mm. Se on kiva, miten sä otit huumoria kaikista semmoisesta suomalaisesta alkoholin käytöstä ja parisuhteesta. Ja... Joo, ja nekin on ehkä semmoiset niin kuin kaikki asiat, mistä mä heitän huumoria, niin jotenkin tuntuu... Että ne on semmoisia asioita, miten mihin mä oon jollain tavalla ollut osallinen itse jossain vaiheessa. Että huomaa niin kuin, ei edellisessä parisuhteessa, mutta kaikissa parisuhteissa, missä on ollut. Esimerkiksi mä teen suomalaisista parisuhteista tosi paljon huumoria, niin huomaa, että itse on ollut siellä niin kuin jossain sähläämässä jotain juttua, mikä on aika koomista kattella jälkikäteen. Ja nyt kun siitä saa itse tehdä huumoria, niin se on niin kuin silleen hauskaa. Joillakin se menee ihon alle, koska se osuu ehkä vähän liian lähelle joitain henkilöitä, mutta just silleen, että mun ei ole niinku tarkoitus tehdä sitä huumoria silleen, että hahaa, että mä oon nyt parempi kuin te kaikki muut, vaan nimenomaan mä teen sitä siltä kantilta, että mä oon ollut siellä ihan samassa tilanteessa. Mm. Ja nyt kun mä oon päässyt siitä tilanteesta irti, niin nyt mä voin vähän niinku, katsoa silleen niinku hymyillen sitä asiaa. Ihana, miten sä uskallat puhua avoimesti tuosta mieliasiasta. Tuo on tosi arvokasta. Joo, kyllä mä itsekin koen silleen, että ehkä se lähtee just siitä, että mä olin niin vahva skeptikko sen koko aiheen suhteen, että sit kun mä tajusin, että kun mä pystyin muuttamaan mun ajattelumaailmaa näin radikaalisti, niin olisi varmaan niin kuin tärkeää, että joku muukin pystyisi sen tekemään. Mm. No mistä sä unelmoit tulevaisuudessa? No sanotaan, että semmoinen niin kuin lähiunelma tossa on tosiaan se, että mä oon nyt päättänyt, että vuoden 2023 aikana niin tämä Tatska-projekti tulee maaliin. Milloin sä oot ottanut yli ekaan Tatska? Missä vaiheessa niin sanotusti mopo karkas käsistä? mä olin 16 silloin, kun mä otin ekan kuvan äitin luvalla. Ja äiti tuli silloin mukaan sinne liikkeeseen. Ja mä tiesin heti alusta lähtien, että mä haluun niin kuin paljon tatuointeja. Se oli niin kuin juttu, että mun mielestä vain ihmiset, joilla oli paljon tatuointeja, ne näytti niin kuin hienolta. Mutta se tavallaan määritelmä, että mitä tarkoittaa paljon tatuointeja, niin se on niin kuin muuttunut tosi paljon vuosien aikana. Et niin kuin sanotaan, että aluksi kun mä oon alkanut ottaa tatskoa, niin mä ajattelin, että jos mä saisin toisen käden niin kuin täyteen, niin se olisi niin kuin tosi paljon. Niin, aloitit se siitä? Joo. Siitä mä aloitin, että se niin kuin käsi ekana. Ja nyt se on sitten tullut siihen, että niinku varpaiden ja leuan välillä ei saisi olla tyhjää tilaa ollenkaan. Suosituin kysymys, mitä multa ikinä kysytään, varsinkin siis miehet kysyy siitä, että onko mulla genitaalialueella tatuointi. Mutta se on se jätetään arvotukseksi. Tässä alkaa meillä kohta aika vähän loppumaan ja minä sanoin jo tässä kohtaa, että on tosi mielenkiintoinen, että mä sinun kertomus tästä uupumuksesta. Ja jotenkin kiitos. Raju, mutta silleen tuttu myös. Et tuo on jotenkin... Tuommoista tapahtuu tosi paljon Suomessa. Joo, ja jotenkin tuntuu, että on niin kuin ollut tosi puhdistavaa puhuukin tästä. Että joku ehkä, ehkä saa, niin kuin, jos ei nyt suoraan apua, niin ainakin jotain niin kuin pystyy peilaamaan omia tuntemuksia ja ajatuksiaan siitä, että missä ehkä mennään. Ja jotenkin tuntuu siltä, että jos niin kuin yksikin ihminen löytää itsensä esimerkiksi hoidon piiriin tämän niin kuin mun tarinan saattelemana, niin silloin se on niin kuin kannattanut tehdä. Mm. Niko, kiitos ihan super paljon, että tulit. Ja... Kiitos, tämä oli mun puolesta kans niin kuin tosi hyvä keikka ja oli kiva tulla. Rento jutella. Rento jutella ja nyt ennen kaikkea, niin kuin, mun mielestä oli jo mukava tulla niin kuin etukäteen, mutta nyt kun tämä niin kuin päätteeksi, niin pystyy sanoa, että tämä oli vielä niin kuin semmoinen, tämä oli hyvä reflektio itselle ylipäätään, että teki hyvää keskustella.